morjesta. Seuraavassa harjoituksessa lähdetään he tekemään pitkiä pussituksia ja no, niitä tehdään aika paljon, mikäli sä onnistut. Katsotaan. Eli ideana on se, että sulla on pakka kasassa, sä läväytät ton pakan rikki täältä, ihan niin kuin normaalissa kasipallossakin. Jos joku pallo menee pussiin, niin se nostetaan tohon pisteelle takaisin. Ja taisi olla silleenkin, että jos sulla on täällä viivan takana palloja, niin ne nostetaan yhtä lailla tänne näin. Ja nyt kun meillä on kaksi palloa, mitkä nousi, niin ne nousee kiinni toisiinsa tuohon peräkkäin. Okei. Haetaan kivi pois sieltä. Ja nyt seuraavaksi niin lähdetään pussittamaan näitä palloja. Palloja pussitetaan vaan kulmapusseihin. Joka kerta käsipallosta täältä viivan takaa. Ja aina kun sä oot pussittanut pallon, niin käy hakee se kivi itselle, se taas lyödään täältä takaa. Ja nythän kun toi kasi on tuolla esimerkiksi tolleen, niin se on aika vaikea lyöä. Niin kuin äsken mä liikutin noita palloja, yritin ja sai kiiton 13 tonne pussin suulle, niin nyt yritän yhtä lailla saada tuot kasiin lähemmäs tonne noin. Kivi ei kuitenkaan saa mennä pussiin missään vaiheessa. Ja nythän tuossa on, noi on myös ongelmakohta. Nyt mä voisin yrittää niihin osua pussittamalla ton kasin tuolta eka. Nyt on aika hyvin levällään kaikki pallot. Niin nyt ei muuta kuin hyvä fokus päälle ja pussittaa. Ja tässä on hyvä antaa, mä pidän semmoista reipasta rytmiä yllä, mutta muistutan taas siitä pienestä sekunnista ennen kuin sä meet sinne alas. Eli päätä tässä ylhäällä, mitä sä teet ennen kuin sä meet alas. Ja sitten se sekunti sen lyönnin jälkeen, mikä multa unohtuu muun muassa turhan useasta.
Vähän lähemmäs sit kutosta. Ja eikö kokeile?